Mitä kaikkea alkaa tapahtumaan, kun sä tuut mun pitkään 1,5 vuoden intensiiviseen mindfulness-peruskoulutukseen? Mitä kaikkea sä saat ja mitä sun elämässä alkaa muuttumaan? Mä oon aina kiinnostanut, miten mä pääsisin helposti ja nopeasti yhteyteen niiden asioiden kanssa, jotka on automaattisia, tiedostamattomia. Ja mä oon todennut, että kehon kautta pääsee paljon nopeammin ja saa suoraa tietoa, mistä oikeastaan on kyse. Me tiputetaan ne meidän tarinat. Ne tarinat elää kehossa, voidaan tutkia, miten ne elää kehossa, mutta siinä samalla tulee etäisyyttä, joten ne ei määritä meitä. Se kehotietoisuus, kehoäly, interoseptiokyky, nämä on kaikki sanoja sille tavalle tutkia kehoa ja sen, mitä siinä kaikkea tapahtuu. Ja se on mun koulutuksen oikeastaan ydin. Mun koulutus pohjautuu professori Jon Kabat-Zinnin yli 40 vuotta sitten tekemään MBSR-ohjelmaan. Ja siitä on aivan valtavasti tiedettä ja tiedetään, miten se toimii. Ja mäkin 20 vuoden ajan, kun olen kouluttanut, mä näen, että se toimii. Siitä ei ole mitään epäilystä. Niin harjoitukset perustuu buddhalaiseen traditioon, mutta MBSR-ohjelmassa on poistettu kaikki ismi, eli kuka tahansa, millä tahansa taustalla voi hyötyä näistä harjoituksista ja tästä koulutuksesta. Ja mä en luennoi, vaan se on kokemuksellista oppimista, koska se on se pedagoginen viitekehys, mitä on paljon tutkittu ja mä oon nähnyt, että se toimii. Se on erilainen kuin normaali, jossa sä kenties kirjoitat muistiinpanoja. Mä aina sanonkin, että älä kirjoita mitään. Koe. Ryhmä ja ohjaus luo turvallisen ja luottamuksellisen tilan, jossa sulla alkaa löytyä rohkeutta tutkia ja olla niiden asioiden kanssa, mitä arjessa on todella vaikea yksin kohdata. Ja se ryhmä luo sen tilan ja se ohjaus ohjaa sua niihin kohtiin, joita sä et niin haluaisi kenties kohdata. Vähitellen keho ja mieli alkaa avautua ja kehosta pääsee esiin jännityksiä ja hermosto alkaa rauhoittua. Tietyt kiputilat, joita sä oot ehkä kantanut mukana vuosia, niin ne voi alkaa helpottua. Vähitellen kehossa oleva tila laajenee ja energia pääsee virtaamaan. Tätä mä oon saanut todistaa niin monen ihmisen kanssa näinä 20 vuotena, kun mä oon kouluttanut ihmisiä. Turvallisuus syntyy siitä, että minä ohjaajana, ihmisenä, on turvassa niiden asioiden kanssa, niiden yhteisten asioiden kanssa, mitä koulutuksessa nousee. Jonkun ilo, suru, häpeä, voimakkaat tunnetilat. Kun mä tiedän ja pystyn olemaan niiden kanssa itsessäni, niin osallistujatkin voi olla. Ei ole oikeastaan näiden vuosikymmenten aikana mitään semmoista tunnetilaa, kokemusta, ajatusta, joka ei saisi olla siellä. Ja sillä on todella tervehdyttävä vaikutus. Ja näin mä oon oppinut itse, kun mä oon saanut olla kaikki ne kipuineni, vajaavaisuuteni kanssa koulutuksessa. Mä oon tajunnut, että tämä tervehdyttää. Ja sitä kautta mä tuon sitä myöskin mun koulutuksiin. Se on mulle todella tärkeä aspekti.
koulutuksen aikana ja koulutuksen jälkeen, niin sulla on parempi olla itsesi kanssa. Sulla on työkalut ja sä osaat käyttää niitä, että se hyvä olo pysyy, se säilyy tai sä löydät sinne nopeammin. Elävä mieli vaeltaa. Ja aina kun mä huomaan sen, tuun sit tietoiseksi, palaan esimerkiksi kehoon, hengitykseen, niin joka kerta mä harjoitan irtipäästämistä. Ajattele yhden meditaatioaikana, sä oot niinku satoja kertoja harjoittanut irtipäästämistä. Silloin voimaa arkeen. Sun arki alkaa muuttumaan. Kehon kautta sä huomaat, että sä oot jumissa, automaatiot tuntuu kehossa. Ja kun hyväksyntä ja ystävällisyys kasvaa, niin tuossa mä oon jumissa. No niin, nyt mä osaankin päästä irti. Ja tämä voi luvata sulle, koska kaikille koulutuslaisille tämä irtipäästäminen on todella tärkeä taito. Ja se tapahtuu, kun alat harjoittaa näitä meditaatioita. Mun opettaja, kouluttaja, mentori Jon Kabat-Zinn kutsuu meditaatiota Love Affair with Your Life. Ja se koskettaa mua tosi paljon, koska jokainen meditaatio on todella rakkaudellinen kohtaaminen siinä hetkessä mun elämän kanssa. Meditaatio ei ole joku pitää tehdä, koska silloin sä et tee sitä. Mutta jos siihen tulee, että ai niin, mä kohtaan itseni. Miten ihanaa, mä otan tämän ajan. Ja siitä meditaatiossa on kyse. Sä oot sydämellisesti tervetullut seuraavaan koulutukseen. Ja mä voin todella luvata sulle, että sun elämä muuttuu. Ja tuu rohkeasti mukaan. Tarvitaan vähän semmoinen pikku rohkeus tulla, mutta se alkaa kasvamaan ja siitä ne muutoksetkin tulee sun elämään. Nähdään.